Hyvin menee, hyvin menee. Ja mitä tuossa nyt saatiin pikkusen vihiä, niin illasta on tulossa Paulilta striimiä, synttäristriimiä, se hakee viinapullon. Kyllä mä veikkaan, että Pauli tulee tähänkin chattiin, että mihin aikaan alkas vaikka. Varma. Taasko Pauli on ollut naissa? En tiedä. Kysy siitä. Mitä mä Paulia tunnen, niin se yleensä puhumalla selviää kyllä noista asioista. Aika hyvin. Viesti, että tuu tänne chattiin. Pinacolada. Pitäisikö hakea yksi pinacolada? Tuk-tukki, yksi pinacolada. Sen jälkeen, mitäs sitten? Kattokaa tää. Tässä on yksi vaihe, se on täysiä. Täältä ei saa kun noita. Katsotaan mitä Pauli sanoo. Siis mä jäin joskus lapsena kiinni tupakan poltossa sillä, että kun mä menin kotiin ja mulla oli ollut tommonen sytkeri, mikä poltti mun kulmakarvat talvella valkoiseksi. Ja sitten mun iski kysyi, että ootko polttanut tupakkia? Ja mä sanoin, että no en oo. No käypä kattoo pelissä sun kulmakarvoja. Mä menin kattoo, että voi vittu. Mä että oon ehkä polttanut. No niin. Siitä taas ilmanen muistutus kaikille teini-ikäisille. Kiinni jäätiin, että heilahti. Pistää yksi Paulin biisi tähän. Pistää Paulin biisi tästä näin. Tänään on Paulin päivä. Täällä oli oikeesti Sri Lankalla oli mun elämäni parhaimmat synttäripileet, kun oltiin sen perheen luona. Kaikki varmaan muistaa, kun oltiin siellä. Body piti totta kai poistaa, mutta yksi pisse vielä ja sen jälkeen haetaan pinacolada ja sen jälkeen varmaan iltapalaa.
Nyt on vasta 7, ei oo paha. Ei oo paha. Kumminkin on fitnesspäivä, niin pitää vähän palautua tästä. Ja aina samat biisit. Mut otetaan paljon liveä. Se on taivasta sitten. Mä en vielä yhtään, en vielä yhtään tiedä. Meidän tahtoa voi kyllä koettaa, turha liikaa ottaa. Huutaa, juman kautta, kiitos Lions-rahoista. Nice. My man, my man. Mut joo,